Mielenkiintoinen murina lähtee 1 litran eli 1000 kuution moottorista, jossa on 125 hevosvoimaa. Se on tässä Ford EcoSportissa, joka on kaiken kaikkiaan tämmöinen aika pirteä uusi tuttavuus. Tämä autohan perustuu Fiestan alustaan ja tämä EcoSportti on nostettu niin kuin korkeammaksi, vähän semmoiseksi niin kuin crossover-tyyppiseksi. Ja ehkä ajotuntuma on, sitä kehutaan kovasti, mutta mulle tämä on ehkä vähän niin kuin, ei hutera, mutta semmoinen kevyen oloinen. Ja kokeilin tuossa liikenneympyrässäkin muutaman kierroksen vähän nopeammin, että kuinka tukevalta tämä tuntuu, niin kyllä se hyvin menee, mutta pikkasen on kuitenkin semmoinen kevyen oloinen mulle. Tästä autosta löytyy hyviä yksityiskohtia. Yksi on tuommoinen toi takaluukku, joka aukeaa siis oven kaltaisesti. Ja sen avausmekanismi ja avauskahvaa oli mun mielestä vähän niin kuin jopa vaikea löytää. Tosin mua ei siitä neuvottukaan, vaan mä lähdin ihan omaehtoisesti sitä etsimään. Mutta varmasti ihan toimiva ratkaisu. Ja sitten toinen on se, että tässä on, näissä Fordeissahan on tämmöinen synkijärjestelmä, jonka kautta käynnistyy tämmöinen emergency assistant, eli hätäapu. Eli se kytkee puhelimen Bluetoothin kautta järjestelmään, ja sitten jos turvatyyny laukeaa, niin se ottaa saman tien yhteyttä 112. Tämä on hieno asia, eli tämä kuuluu jokaiseen Fordiin, jossa on Bluetooth-järjestelmä. Tässä ohjaamossa kiinnittää ehkä eniten huomiota siitä, että tämä keskikonsoli, kun sitä yhdestä kulmasta katsoo, niin luulee matkustavansa Darth Vaderin kanssa, ja se on ihan tyylikäs ja futuristinen homma. Tätä EcoSporttia ei Suomessa vielä kovin paljon teillä näy, mutta niin kuin sanoin, niin tämä on kyllä mielenkiintoinen ja pirteä uusi tuttavuus. Laakkonen.